Nythän on mielenkiintoinen ongelma. Tuossa nyt kun tuota ääniongelmaa rupesin tarkemmin tutkimaan, kun se ei ole synkrossa. Eli kuvaa ja puhe tulloo nyt. Katsotaanpa tulloiko se nyt. Eli minä pistän nyt raakapätkänä tämä. Mutta kun sekkä ei selitä nyt tätä ongelman ydintä, että minä tarkistin nyt kun tämä edellisen videon editoin, niin koneella ollessa se on vielä ei mitään ongelmata. Eli video kun tullaan editointiohjelmasta pihalle, niin koneella vielä äänet on kohilla. Mutta sitten kun se laittaa YouTubeen, niin kuin tämä edellinen pätkä, lauantai, pätkät, niin se kun oli ladattu YouTubeen, niin siinä vaiheessa, niin sitten kun YouTubesta rupesi katsomaan, niin tuossa on äänet. Epäsynkrosa puhe ja video, niin mikähän tässä nyt niin kuin meikäläisellä, niin en nyt ymmärrä tätä, että onko se kuitenkin niin se editointiohjelma, tekikö se siihen jotta ja se koneella on vielä ok ja sitten kun se ladattaa, niin siinäkö se härä, ei vittu. Ohoi. Mutta perkele. Mutta minä katson nyt. Minä laitan tämän pätkän. Minä en tiedä tälle pätkälle mitään, niin katsotaan. Jos se on normaali, niin sitten pitää koittaa toista editointiohjelmaa tai seuraava video, minkä tekee tuommoisen niin editoitu video, niin se pitää sitten seuraava pätkä tehdä niin sillä lailla, että eri on, mulla on useampi editointiohjelma, niin koittaa eri ohjelmalla, että muuttuuko se siinä sitten yhtä, vai onko se sitten sama tuossa. Aika mielenkiintoista, jos en sanoisi. Mutta teistä ottaa. Katsotaan, mitä tämän pätkän kanssa käy.